Meillä on tällä hetkellä lähes 80 000 jäsentä ja olemmekin yksi Akavan ja Suomen suurimmista ammattijärjestöistä. Teekkareita ja matemaattis-luonnontieteisten alojen opiskelijoita on jäsenistä noin 24 000. Naisten osuus on täysjäsenissä 25% ja opiskelijoista 33%. Ja tähän niin naisten osuuden muutokseen tulen pureutumaan kohta vähän tarkemmin. Tekin toimintaa on työelämän edunvalvonta, jota tehdään esimerkiksi näitä työehtosopimusneuvotteluita yksityisellä sektorilla YTN:n ja julkisella sektorilla Jukon kautta. Sitten on jäsenpalvelut, joita tarjotaan siis ihan yksittäisillekin jäsenille, tilaisuuksia, palkkaneuvontaa, urapalvelua ja muuta. Ja sitten on erilainen vaikuttamistoiminta, johon kuuluu myös osittain tämä tutkimustoiminta. No, sitten tässä on infograafi, joka kertoo siitä, että minkälaisia meidän jäsenet on eli työssäkäyvät jäsenet, eli muutamia avainlukuja sieltä. Eli tosiaan kun mainitsin tuossa, että diplomi-insinöörien järjestö pitkälti, niin tosiaan 76% meidän kaikista jäsenistä on diplomi-insinöörejä, siis kun puhutaan nyt tosiaan niistä ei-opiskelijoista, vaan työssäkäyvistä. Sitten arkkitehtejä on noin 3%, filosofian maisterin tai vastaavan tutkinnon suorittaneita 6%, tohtoreita ja muuten jatkokoulutettuja 10% ja muilla tutkinnoilla sitten 5%. Ja nyt mä sanon tässä heti, että itse asiassa tässä on vähän eroa miesten ja naisten välillä. Eli miehillä itse asiassa DI-tutkinto on yleisempi kuin naisilla. Naisilla on vähän useammin arkkitehdin tutkintoja ja FM-tutkintoja. No jatkotutkinnot on suunnilleen sama osuus miehillä ja naisilla. Sitten jos katsotaan tuota sukupuolikohtaa tuossa, niin tosiaan tuossa äsken mainitsin, että meidän täysjäsenistä 25% on naisia. Se oli suora luku, jonka mä katsoin meidän jäsenrekisteristä. Tuo 26% on siis siitä, että nämä on työmarkkinatutkimukseen vastanneita, joita on tässä käytetty datana. Mutta siis sanotaan, että hyvin lähellä se siellä on, eli se on se noin neljännes. Se osuus on tosiaan nyt tässä niin kuin noussut vuosien aikana, eli naisten osuus on sitä pienempi, mitä vanhempiin ikäluokkiin mennään, ja taas sitä suurempi, mitä nuoremmista ikäluokista puhutaan. Sitten toimiasemaltaan meillä on suurin osa jäsenistä on asiantuntijatehtävissä, ja taas sitten niin kuin johdon ja keskijohdon tehtävissä noin 30% jäsenistä, ja tässä taas on kyllä eroa miesten ja naisten välillä, eli miehet on useammin siellä erityisesti ylemmän johdon tehtävissä, ja sitten taas naiset puolestaan sitten asiantuntijatehtävissä. Samoin tuossa yleisimmissä tehtävissä, jotka on tuolla oikeassa reunassa, niin nuo IT-tehtävät on erityisen yleisiä just miehillä. Tuotekehitystä, tutkimusta ja kehittämistä tekee sekä miehet että naiset. Sitten taas projektitoiminnassa niin korostuu ehkä pikkusen myös naiset enemmän. Ja myös tuolla suunnittelutehtävissä ja suunnittelualalla yleensäkin on taas sitten niin kuin enemmän naisia. Suurin osa meidän jäsenistä on töissä yksityisellä sektorilla, eli erityisesti teknologiateollisuuden ja muissa yrityksissä, mutta on toki myös yliopistoissa ja tutkimuslaitoksissa ja muissa vastaavissa ja myös kunnalla. Sitten jos vielä mainitsen tuolta yhden, eli tuo mediaanipalkka, niin tuossa näkyy siis se, että sehän vaihtelee aika paljon sen mukaan, missä tehtävissä on. Eli jos se keskimääräinen niin kuin diplomi-insinöörin palkka on siellä jossain 5 500 6 välillä, niin tosiaan asiantuntijatehtävissä se on tuossa noin 5 000 hujakoilla, ja sitten tosiaan siitä nousee aika paljon sitten, kun mennään eteenpäin niillä uraportailla. Ja tuosta kun mainitsin aikaisemmin, että naisia on vähemmän niissä ylimmissä johtotehtävissä, niin se näkyy myös siinä palkkaerossa, mikä on miesten ja naisten välillä. Eli kun siellä asiantuntijatehtävissä miehet ja naiset saa niin kuin hyvinkin samaa palkkaa, niin sitten varsinkin kun mennään sinne ylimpään johtoon, niin siellä ne niin kuin tavallaan se niin kuin repeää se palkkakuilu. Mutta siitä mä en siis tässä esityksessä nyt kauheasti puhu, mutta siitä voidaan sitten keskustella tarpeen mukaan. Sitten tosiaan, kun me nyt toteutetaan siis tätä jäsenpalvelua, edunvalvontaa ja vaikuttamista, niin sen tueksi me toteutetaan erilaisia tutkimuksia ja selvityksiä ja halutaan sillä tavalla tukea tekin toimintaa. Tuotetaan dataa ja tehdään tosiaan tutkimuksia. Ja kannattaa käydä katsomassa meidän sivuja. Sieltä löytyy sekä suomeksi että englanniksi meidän uusimpia tutkimustuloksia ja myös vähän vanhempiakin sitten teemoittain, että riippuen siitä, mikä aihe on, mistä aiheesta on kiinnostunut. Ja tutkimuspäällikkönä mä vastaan siis siitä, että mitä tutkimustoimintaa tekissä tehdään, ja myös siitä, että
ne tutkimustulokset olisi mahdollisimman laajasti hyödynnettävissä. Et sen takia me halutaan viedä myös paljon meidän tutkimustuloksia ihan niin kuin vapaasti saataville verkkoon. Me tehdään erilaisia visualisointeja ja näin poispäin. Ja tämä mun oma erityisaiheeni on siis tasa-arvo- ja yhdenvertaisuustekniikan alalla. Ja tästä aihepiiristä siis myös väittelin viime keväänä Hankenilla. Mun väitöskirjani aihe oli tämä sukupuolten ero tekniikan alalla, eli Gender Gaps in STEM oli sen väitöskirjan nimi. Nyt sitten tässä esityksessä niin katsotaan ensin vähän tilastoja siitä, että miltä näyttää tuo diversiteetti tekniikan alalla. Sitten mä kerron näistä uusimmista kuulumisen kokemusta selvittää näistä tutkimuksista. Tämä on semmoinen niin kuin nouseva aihe niin kuin ollut nyt tässä jonkun vuoden kansainvälisellä kentällä ja nyt sitten Suomessa ollaan nyt sitten pyritty kanssa tutkimaan tätä kuulumisen kokemusta. Ja sitten viimeiseksi käsittelen näitä tiettyjä haasteita, mitä meillä on tässä yhdenvertaisuuden toteutumisessa. Eli ensin tästä tilastoista, eli mitä ne kertovat meille diversiteetistä tekniikan alalla. No, tekniikan alallahan siis keskeinen diversiteetin mittari jo tosi pitkään on ollut tämä naisten osuus. Ja nyt sitten tähän on poiminut tuolta Vipusen tilastoista noita lukuja. Eli tässä näkyy siis se, että miten tekniikan ja ICT-alan erikseen uusista opiskelijoista naisten osuus on muuttunut viimeisen 20 vuoden aikana. Ja kuten nyt tuosta katsoo tuota viivaa, niin siis kyllähän se nyt tapahtuu pientä liikettä ja tosiaan on hieno niin tuommoinen kasvusuunta tuolla lopussa, mutta sanotaanko, että ei se niin kauhean dramaattisesti ole siinä mielessä niin kuin muuttunut tässä viimeisen 20 vuoden aikana, vaikka tosiaan sitten niin kuin suunta on niin sanotusti oikea. Tekniikassa tuo 30% raja ylittyi, pitää lunta, 2019, joo. Ja sitten tuo 33%, mikä on nyt uusi ennätys, niin se saavutettiin 2022 ja nyt sama tuli sitten 2023. Eli joka kolmas tekniikan alan uusista yliopisto-opiskelijoista on naisia tällä hetkellä Suomen yliopistoissa. ICT-alalla tuo 30% ylittyi just viime vuonna, eli se oli pitkään siellä vähän alempana. Ja nyt ne on tosiaan vielä entisestään lähentyneet toisiaan, kun tässä nyt sitten näkyy. Sitten jos nyt ajatellaan taas niitä tekniikan alalla työskenteleviä, niin naisia on ehkä noin 20%, mutta sanotaanko, että sillä puolella on paljon vaikeampi tehdä tämmöisiä helppoja kuvioita. Sitten toinen niin kuin, tämmöinen monimuotoisuuden mittari, joka on helposti saatavilla, on kansalaisuus. Ja tässä näkyy nyt yhdistettynä tekniikan ja ICT-alan uudet opiskelijat kansalaisuuden mukaan. Taas Vipusen datasta siten, että Suomi on tuossa toi iso sininen osa tuosta pylväästä, sitten siinä näkyy violetilla toi pieni EU-etämaiden osuus ja sitten toi muu, eli muu kuin EU-etämaiden kansalaiset. Ja tuossa nyt on ollut jonkin verran vaihtelua, niin kuin tässä näkyy, mutta sanotaan, että semmoinen 20% tällä hetkellä tekniikan ja ICT-alan uusista opiskelijoista on tuolta muita kuin EU-etämaiden edustajia, ja varsinkin Etelä-Aasiasta on tullut nyt sitten tässä viime vuosina paljon opiskelijoita. Ja sitten meillä on tietoa myös siitä, että mikä on opiskelijoiden äidinkieli. Eli tässä on nyt näkyy niin, että on nuo määrät nuo isot pylväät on taas suomenkieliset, mukaan lukien saamen kieli. Sitten on tuo pieni osuus violetilla ruotsinkielisiä ja sitten keltaisella sitten muut kielet. Ja tosiaan tämä muiden kielten osuus näkyy myös tuolla punaisella viivalla tuossa. Eli kuten tästä nyt näkyy, niin onhan se kasvanut tässä nyt taas tosiaan viimeisen 20 vuoden aikana paljonkin. Ja on nyt sitten siellä tekniikan alalla niin kuin jossain noin 25% hujakoilla ollut nyt tässä viime vuosina, vaikka jälleen kerran, niin siinä on kyllä jonkin verran vaihtelua. Ja mun täytyy sanoa, että niin kuin tämä äidinkielen käsitehän on siinä mielessä hiukkasen ongelmallinen, että ihmisellä voi olla vain yksi äidinkieli, eli tavallaan se ei niin kuin sillä tavalla kata ikään kuin sitä kielten kirjoa, mikä siellä mahdollisesti on, mutta se on nyt se paras tieto, mikä meillä tällä hetkellä on tästä asiasta. Nämä edeltävät tilastot oli siis opiskelijoista. Niitä löytyy hyvin sieltä Vipusen tietokannoista. Ja tässä näkyy nyt sitten tuolta tiede- ja tutkimus.fi-sivuilta. Nyt sitten on valittu niin, että on tekniikan ala. Ja tässä näkyy siis naisten ja miesten osuudet
yliopiston opetus- ja tutkimushenkilöstöstä ja tutkinnoista. Eli tässä on hyvin kaksi kaukana toisistaan olevaa viivaa, eli tuo miesten viiva tuolla ylhäällä ja naisten viiva tuolla alhaalla. Ja se, mikä tuossa nyt näkyy, on se, että varsinkin siinä vaiheessa, kun mennään eteenpäin noita niin kuin yliopiston uraportaita, ja varsinkin tosiaan tuonne niin korkeimpaan uraportaaseen, eli tuonne niin professoritasolle, niin siinä vaiheessa tuo naisten osuus kyllä putoaa aika pieneksi. Ja sitten tuossa tämä tiede ja tutkimus laskee myös tämmöistä latukattoindeksiä, joka näkyy tuossa oikealla puolella tuossa kuvassa. Ja se siis se vertaa siis sitä, että kuinka suuri on naisten osuus koko opetus- ja tutkimushenkilöstön henkilötyövuosista suhteessa naisten osuus siellä korkeimmalla uraportaalla. Eli se tarkoittaa sitä, että jos se on yli 1, niin silloin on ikään kuin lasikattoa tai niin kuin naisten aliedustusta. Ja tässä nyt näkyy se, että tuo tekniikan ala tuolla ei itse asiassa ole, niin kuin siis tuossa niin kaikkein suurin lasikatto on siis tietojenkäsittely- ja tietoliikennealalla, joka on tuo alin tuolla, eli yli 6. Ja sitten tuo tekniikan ala on tuolla vähän keskemmällä, eli 2. Mutta siis tähän myös vaikuttaa se, että mikä on niin kuin se opiskelijoiden sukupuolijakauma. Ja toki myös sitten niiden, koska siitähän sitten jatketaan sinne niin kuin, opetus- ja tutkimushenkilöstöön. Eli tuossa siis ihan ensimmäisenä on siis noin ylemmät korkeakoulututkinnot, ja sitten tosiaan siitä edetään portaita. Mutta siis sanotaanko, että tämäkin kuvaa niin kuin sitä, että se tilanne on niin kuin aika samannäköinen niin kuin riippumatta siitä, että tarkastellaanko me opiskelijoita vai työssäkäyviä vai niin kuin missä vaiheessa tätä uraputkea, paitsi että tosiaan tämä naisten osuus aina sitten putoaa entisestään, kun mennään sinne ylemmillä uraportailla. No entä sitten muita tilastoja? Ensinnäkin niin kuin yksi, mikä kannattaa havaita niin kuin näistä, kun puhutaan niin kuin sukupuolen tasa-arvosta, niin on tietysti se, että suurin osa virallisista tilastoista luokittelee sukupuolen binääriseksi, eli sieltä löytyy tietomies, nainen, mutta tavallaan ne niin kuin muu osuus siitä yleensä niistä jää puuttumaan. Tosiaan sitten niin kuin monista syistä niin siis näistä niin kuin virallisista tilastoista löytyy aika vähän tietoa tavallaan erilaisiin vähemmistöihin kuulumisesta. Ja nythän meillä niin kuin väestötason arvio sukupuolivähemmistöihin kuulumisesta on semmoinen noin 2%, 1-2%. Seksuaalivähemmistöihin kuuluu arviolta 10% väestötasolla. Sitten jos puhutaan roolistetuista vähemmistöistä, niin meillähän ei siis ole edes mitään väestötason arviota. Tähän liittyy myös siihen, että sit pitäisi käydä tosi vaikeita keskusteluja siitä, että miten lasketaan ja kuka lasketaan ja millä perusteella ja miksi ja niin edespäin. Sitten nämä niin kuin, nyt niin kuin viime vuosina erityisesti, tai niin kuin varsinkin nyt sanotaan ehkä viimeisen vuoden ajan, niin on puhuttu nyt paljon neuromoninaisuudesta. Ja tässä taas niin kuin väestötason arviot liikkuu siellä jossain 15-20% luokkaa, eli että on siis erilaisia ADHD, autismi tai muita kirjon henkilöitä, joilla on näitä, mutta sanotaanko, että on arvioita esimerkiksi Yhdysvalloista, joiden mukaan tekniikan alalla tämä osuus olisi selvästi korkeampi useista syistä, mutta meillä taas ei ole niin kuin sellaista arviota tällä hetkellä olemassa siitä, että mikä se tilanne on. Ja sitten niin kuin voisihan näitä nyt niin kuin jatkaa tietysti tätä listaa sitä toi ja niin edelleen tuossa viittaa. Ja miksi mä nostan esiin nämä, niin se liittyy siihen, että tutkimusten mukaan varsinkin nämä 3 ensimmäistä on niin kuin tunnistettu ryhmiksi, joihin kuuluminen selvästi vaikuttaa niin kuin tähän kuulumisen kokemukseen tekniikan alalla ja siihen, että miten kokee niin kuin sopivansa alalle. Neuromoninaisia on tutkittu sen verran vähän, että tavallaan ei vielä tiedetä, mutta voisi tietysti kuvitella, että vastaavia haasteita on myös siellä puolella. No sitten tosiaan näitä kuulumisen kokemukseen liittyviä tutkimustuloksia. Eli mä selvitin tätä niin kuin kuulumisen kokemusta tekniikan alalla tutkimuksessa, joka julkaistiin noin vuosi sitten, eli Engineers Finland julkaisi tämmöisen raportin. Ja tässä tutkimuksessa hyödynnettiin sekä Tekin että Insinööriliiton keräämää dataa tästä aiheesta. Ja niin kuin sehän, mitä tässä nyt ensimmäisenä voidaan havaita, on, että tuo keskimmäiset pylväät, eli se, että minun kaltaiseni ihmiset voivat menestyä tekniikan alalla. Ja tästähän on siis miehet ja naiset hyvinkin samaa mieltä, ja siis yli 90% on sitä mieltä, että näin on.
Eli tavallaan se niin kuin kuulumisen kokemus niin kuin vähän niin kuin eri mittareilla mitattuna on varsin vahva tekniikan alalla, mutta siinä on niin kuin eroja. Ja mennään niihin sitten tässä myös tarkemmin. Eli niin kuin kiinnostavaa tässä on se, että jos katsotaan tätä vasemmanpuolimmaisia pylväitä, niin siis miehet on selvästi vahvemmin sitä mieltä, että heillä on oikeanlaiset taidot siellä tekniikan alalla pärjäämiseen tai menestymiseen kuin naiset, vaikka myös naisista siis suurin osa on sitä mieltä, että heillä on ne oikeanlaiset taidot menestyä. Ja toisaalta naiset on vähän useammin sitten eri mieltä tämän väittämän kanssa. Toisaalta sitten taas niin menee vähän toisinpäin siinä, että kuinka ylpeä on siitä tekniikan alan opiskelusta tai tekniikan alan työskentelystä. Eli naiset on vähän ylpeämpiä kuin miehet siitä, että he tosiaan ovat töissä tekniikan alalla. Ja nämä kyllä myös niin kuin heijastelee niitä käsityksiä, mitä on niin kuin yleisesti siitä, että ketkä ikään kuin kuuluvat tekniikan alalle, ketkä siellä pärjäävät. Ja tähän poimme nyt sitten yhden kommentin tästä, kun me saatiin itse asiassa kritiikkiä joiltakin vastaajilta siitä, että miten me voidaan kysyä, että onko ylpeä työskentelystä tekniikan alalla, että eihän nyt niin kuin normaali diplomi-insinööri tai insinööri nyt on niin kuin ylpeä siitä, mitä tekee työkseen, mutta toisaalta niin kyllähän meidän tulokset kertoo ihan muuta, eli siis kyllä siellä monikin on ylpeä siitä. Ja tässä oli tosiaan sitten yksi kommentti, että olen todella ylpeä siitä, että olen töissä tekniikan alalla ja tosiaan nyt sitten koen, että me tehdään maailmasta parempaa. Nyt toi otsikot häviää tuolta, mutta siis tosiaan siis suurin osa miehistä ja naisista tosiaan kokee, että he kuuluvat tekniikan alalle, mutta tässä tulee nyt näitä sukupuolten välisiä eroja. Ja siinä kun jos katsotaan, että kokeeko itse kuuluvansa, niin silloin naisistakin vielä 80% ja miehistä 89% niin kokee itse, että minä kuulun tekniikan alalle. Eli siis valtaosa kokee kuuluvansa. Sitten se, että miten muut näkevät kuuluvan, että kuulun, niin tässä huomataan, että siis miehistä itse asiassa niin kuin oikeastaan sama määrä tai sama prosenttiosuus on sitä mieltä, että toisetkin kokevat heidän kuuluvan tekniikan alalle, mutta sen sijaan naisilla se osuus putoaa selvästi verrattuna siihen, että miten itse kokee kuuluvansa. Eli tässä on nyt jo niin kuin selvää eroa miesten ja naisten välillä. Ja toisaalta se, mikä on taas niin kuin kiinnostavaa, niin on se, että itse asiassa ei ole mitään eroa siinä naisten ja miesten välillä, että onko tärkeää kuulua tekniikan alalle. Sitten jos katsotaan kansallisuuden mukaan, niin itse asiassa mun täytyy sanoa, että mulle oli todella suuri yllätys, että kansalaisuus vaikutti niin vähän siihen kuulumisen kokemukseen. Koska siis perustuen niin kuin toisaalta tähän kansainväliseen kirjallisuuteen ja perustuen myös niin kuin siihen, mitä me ollaan niin kuin muista tutkimuksista saatu selville, niin oletukseni oli, että niin kuin kansalaisuudeltaan muut kuin suomalaiset niin olisi kokenut vähemmän kuuluvansa, tai että he niin kuin kokisivat vähemmän, että he voivat olla oma itsensä vaikka työpaikoilla tai näin poispäin. Mutta tässä oli itse asiassa oikeasti niin kuin tosi vähän eroja. Eli tosiaan se, että kokee kuulumansa tekniikan alalle, niin ei ole oikeastaan suuria eroja kansalaisuuden mukaan, tai sitten siinä, että näkeekö muut, että kuuluu tekniikan alalle. Ja toisaalta se, missä niin kuin on eroa, on tämä tärkeys, eli tuo viimeiset pylväät tuolla. Eli selvästi tämä on nyt niin kuin muille kuin EU-etäkansalaisille tärkeämpää se tekniikan alalle kuuluminen kuin mitä se on suomalaisille. Ja tässä ehkä, niin kuin, tai ainakin itselle tuli se tulkinta, että koska niin kuin monet kiinnittyy tänne Suomeen ja niin kuin Suomeen ja suomalaisille työmarkkinoille, eli tavallaan se työ on tosi keskeinen niin kuin osa sitä niin kuin tekniikan alan osaajan identiteettiä, varsinkin silloin, kun tullaan muualta. Niin ehkä se niin kuin osittain selittää tätä, että miksi se on niin kuin tärkeämpää. Toisaalta se, missä nyt niin kuin näkyy eroa, että vaikka tosiaan siinä niin kuin kuulumisen kokemuksessa sellaisenaan ei ollut niin kuin merkittäviä eroja näiden eri niin kuin kansalaisuuksien tai kielisten vastaajien välillä, niin siinä, että kuinka usein on niin kuin harkinnut lähtevänsä pois tekniikan alalta, niin siinä taas oli eroa. Eli tässä nyt niin kuin englanninkieliset vastaajat kyllä erottuu. Ja siis tässä koko raportissa on siis tarkasteltu sekä yliopistokoulutettuja että AMK-koulutettuja. Ja tässä on nyt yksi niistä kuvioista, missä näkyy molemmat. Kuten näkyy, niin siis englanninkielisistä vastaajista joka 5. oli usein harkinnut lähtevänsä pois tekniikan alalta.
kun niin kuin suomen tai ruotsinkielisistä se prosenttiosuudet oli selvästi pienempiä, ja vastaavasti myös siellä niin kuin AMK-koulutuksen saaneilla, niin tämä englanninkielisten vastaajien osuus, jotka oli harkinnut lähtevänsä pois, niin oli korkeampi. No sitten nämä oli siis siitä vuosi sitten julkaistusta tutkimuksesta nuo kuviot, se löytyy siis se raportti, se on englanniksi niin sieltä meidän sivuilta. Ja sitten tämä perustuu nyt siis semmoiseen lisäanalyysiin, mitä me tehtiin Johanna Naukkarisen kanssa nimenomaan näiden opiskelijoiden kuulumisesta tekniikan alalle. Ja se, mitä me havaittiin, on se, että niin kuin vastaavasti kun tuossa äsken näkyi, että niin kuin naiset koki vähän vähemmän kuuluvansa tekniikan alalle, niin tämä näkyy selvästi myös opiskelijoilla. Ja opiskelijoilla meillä oli myös niin kuin tekin aineistossa niin tämä sukupuoli kolmiluokkaisena, eli siis siellä oli myös tämä ei-binäärinen ryhmä muu. Ja sehän, mikä tässä kuviossa näkyy, on se, että kun katsotaan noita keltaisia palkkeja verrattuna erityisesti noihin sinisiin palkkeihin, niin nehän eroavat tosi paljon. Eli se kuulumisen kokemus on selvästi vahvempi miehillä kuin se on naisilla, ja sitten se on vielä selvästi heikompi sitten niin kuin ei-binäärisillä vastaajilla. Et tokihan tässä on siis otettava huomioon se, että siis näitä ei-binäärisiä vastaajia on paljon vähemmän, mutta niin kuin nyt sukupuolivähemmistöjä nyt on vähemmän, mutta siitä huolimatta nämä erot on siis tilastollisesti merkitseviä niin kuin ihan kautta linjan. Ja sitten se oli niin kuin, toisaalta niin kuin me pohdittiin myös sitä, että kun toi niin kuin tärkeys siihen tekniikan alalle kuulumiseen on ei-binäärisillä niin kuin selvästi alempana kuin mitä se on miehillä tai naisilla, niin liittyykö se niin kuin siihen, että jos kerran niin kuin ei oikein koe, että minua hyväksytään sinne alalle, niin sitten tavallaan niin kuin ikään kuin todetaan, että no ei se nyt sitten ehkä ole mulle niin tärkeää, tai että onko sitten joku muu niin kuin samastumiskohde ehkä tärkeämpi tai muuta. Mutta siitä huolimatta, niin se, missä nyt itse asiassa on vähän vähemmän eroa, niin on siellä, että kuitenkin kaikki nämä niin kuin miehet, naiset ja muut niin uskovat, että he voivat saada ne niin kuin oikeat taidot menestyäkseen tekniikan alalla. Että se nyt oli siinä mielessä vähän rohkaisevaa, mutta tosiaan niin nämä erot on todella suuria ja niin kuin siinä mielessä aika huolestuttavia. Sitten tämä on nyt taas sieltä niin toisesta raportista, mutta siis tässä semmoinen havainto oli kanssa, että siis onhan tässä niin kuin kuulumisen kokemuksessa niin kuin isoja eroja niin kuin eri alojen opiskelijoiden välillä ja myös eri aloilla työskentelevien välillä, mutta niitä me ei nostettu siihen raporttiin. Mutta jos nyt katsoo niin kuin tätä kuviota, niin tavallaan vahvistuu se käsitys siitä, että mikä on ikään kuin sitä oikeaa tekniikan alaa, tai mikä koetaan, että on nimenomaan tekniikan ala, vaikka siis siinä alussa, kun me niin kuin kuvattiin tätä, niin me sanottiin, että tekniikan ala on ikään kuin kaikki alat, jolla erilaiset tekniikan ja muut niin kuin vastaavan luonnontieteen ja muun yliopistokoulutuksen saaneet ovat töissä, mutta siitä huolimatta niin näkyy selvästi, että toi niin kuin konetekniikka, sähkö, automaatio, ICT, no sitten tuo prosessitekniikka vielä, niin ne niin kuin koetaan, että ne on niin kuin vahvemmin. Sitten niin kuin erityisen vahvahan on tuo rakennuspuolen kokemus siitä, että koen kuuluvani tekniikalla 87% vastaajista siellä. Ja toisaalta myös niin kuin tuotantotaloudessa itse asiassa hyvinkin vahva, että 80% kokee kuuluvansa, kun taas niin kuin arkkitehtuurin puolella tosiaan niin kuin vain puolet, ja sitten tuolla niin kuin luonnontieteiden puolella, joka on nyt tuo yhdistetty tuo science-ryhmä, niin taas niin kuin vain puolet kokee, että he kuuluu tekniikan alalle. No sitten oli, kun tässä nyt niin tarkasteltiin kaikki nuo aikaisemmat, oli siis tätä tekniikan alalle kuulumista, niin me tarkasteltiin nyt erityisesti just tässä niin konferenssipaperissa niin sitä, että miten kokee kuuluvansa opiskeluyhteisöön. Ja siinä itse asiassa oli niin kuin selvästi vähemmän eroa miesten ja naisten välillä, mutta sen sijaan nämä ei-binääriset vastaajat taas niin poikkeaa sieltä, että niin kuin erottuu. Eli se, että voiko olla oma itsensä siellä opiskeluyhteisössä, miehet ja naiset on hyvin niin kuin vahvasti sitä mieltä, että voi olla, kokee kuuluvan, niin kuin, että kokee on hyväksytty siellä, kokee arvostusta, sitten on innostunut opinnoistaan, se saa vähän alemman arvoisen, mutta kuitenkin. Sitten se, että miten koetaan, että opiskelijat tukee toisiaan, ja sitten tosiaan, kun toi viimeinen on ehkä se niin kuin rohkaiseva näistä, että kuitenkin kaikki ryhmät uskovat, että he valmistuvat. Eli että vaikka tosiaan nyt sitten tässä on niin kuin eroja, nyt varsinkin tässä ei-binääristen ryhmässä, niin siinä, että miten kokee kuuluvansa sinne opiskeluyhteisöön, niin silti niin kuin
tavallaan uskotaan, että se niin kuin lopullinen onnistuminen sieltä syntyy. Mutta nämä on mun mielestä niin kuin tärkeää jotenkin hahmottaa sitä, että tosiaan että se kokemus voi olla hyvin erilainen niin kuin siihen tekniikan alalle kuulumisessa ja toisaalta siihen niin kuin yliopistoyhteisöön ja siihen opiskeluyhteisöön kuulumisessa. Ja että ne niin kuin miesten ja naisten erot erityisesti niin tulee sieltä tekniikan alalle kuulumisesta, eikä niinkään siihen niin kuin opiskeluyhteisöön kuulumisesta. Ja tätä siis kuulumisen tunnetta on tutkittu eri tavoin. Yksi on myös se, että on tutkittu niin kuin tavallaan luokkatasolla. Ja siitä on niin kuin vähän erilaisia niin kuin tuloksia, niin kuin riippuen just siitä, että mistä ikään kuin yhteisöstä puhutaan. Puhutaanko tekniikan alasta yleisesti, puhutaanko niin kuin jostakin tietystä alasta tai näin poispäin. Et siinä mielessä nämä, niin kuin, tämä kuulumisen kokemus on sillä tavalla ehkä vähän niin kuin uusi kuitenkin niin kuin teoria-alue, että sieltä tulee vielä niin kuin jossain määrin niin kuin vaihtelevia tutkimustuloksia sillä tavalla myös just, että mistä nyt niin kuin oikein puhutaan, kun puhutaan kuulumisen kokemuksesta ja mihin. No niin, sitten vielä näitä haasteita yhdenvertaisuuden toteutumisessa, vaikka tuossa nyt tulikin niitä joitakin jo esille. No ensinnäkin tosiaan se, mihin tosiaan viittasinkin aikaisemmin, eli se, että mitä se niin kuin korkeammalle siellä kiivetään niitä uraportaita, niin sitä vähemmän siellä on naisia. Ja tämä kuvio on siis raportista, joka julkaistiin 2019, eli perustuu meidän työmarkkinatutkimukseen vuodelta 2018, mutta siis mä olen siis tarkistanut tämän joka vuosi sen jälkeen. Ja niin kun, on siinä niin kun pientä vuosikohtaista vaihtelua, mutta siis aivan samalta se niin kun edelleen näyttää, että ei niin kun iso kuvio ole muuttunut yhtään mihinkään. Eli me tehtiin myös semmoinen tarkastelu tuossa muutama vuosi sitten, että jossa me katsottiin niin kun ammattinimikkeittäin meidän jäsenten ammattinimikkeitä niin kun sukupuolen mukaan. Ja miehillä toimitusjohtaja oli toiseksi yleisin ammattinimike. Naisilla se oli siellä 18 tai jotain. Eli siis, että siinä on niin kuin todella iso ero myös niin kuin siinä, että kun siis ihmiset siis luokittelee tässä kyselyssä itsensä näihin ryhmiin, mutta sitten he voi tosiaan myös kertoa vielä, että mikä se ammattinimike on. Niin kuin tavallaan riippumatta siitä, että mikä se peruste, mitä tarkastellaan, niin siinä on todella isot erot miesten ja naisten välillä. Ja tästä nyt vielä siis se, että nämä meidän työmarkkinatutkimukset niin on siis tosiaan perustuu tähän niin kuin binääriseen sukupuolijaotteluun, eli siis meillä ei ole tällä hetkellä tietoa siitä, että miten muut sijoittuvat tuossa vastaavassa. No sitten me ollaan tutkittu syrjintää useamman kerran, ja se mitä me tiedetään on siis se, että tekniikan työpaikoilla syrjitään yleisimmin iän ja sukupuolen perusteella. Vähän riippuen tutkimuksesta se on se, että kumpi nousee niin kuin vahvemmin esiin. Ja tässä on nyt meidän 2015 tutkimuksesta, joka oli ensimmäinen, mikä me tehtiin tästä aiheesta niin kuin laaja tutkimus. Ja silloin me käytettiin Tilastokeskuksen Työlatutkimuksen syrjintäperustekysymystä, eli se näkyy tämä pitkä lista tässä. Ja tuossa taulukossa näkyy siis kaikki vastaajat ja sitten erikseen miehet ja naiset. Ja mihin tuossa nyt varmaan kiinnittää huomiota on ensinnäkin se, että sieltä tosiaan niin kun katsoo kaikkia vastaajia, niin tuo ikä kohdistuen erityisesti vanhoihin. Tämä oli siis, kuten sanottu, Tilastokeskuksen muotoilu. Löytyy sieltä niin kuin ensimmäisenä, mutta sitten kun katsotaan sukupuoli kohdistuu erityisesti naisiin, niin siis naisista melkein 30% on vastannut kyllä. Ja tämä niin kuin 30% naisista on kokenut syrjintää omalla työpaikallaan viimeisen vuoden aikana. On siis semmoinen tutkimustulos, mikä on toistunut meillä useamman kerran. Viimeksi me tutkittiin tätä vuonna 2020, ja me hyödynnettiin niitä tuloksia ja sitten näitä 2015 tuloksia artikkelissa, joka on julkaistu 2021 tuolla Työelämän tutkimuslehdessä, joka oli myös osa mun väitöskirjaani se artikkeli. Ja siinä me sitten todettiin, että vaikka niitä oli niin kuin vähän haastava sille verrata, tai niitä ei pystynyt ihan suoraan vertaamaan toisiinsa, niitä 2015 ja 2020 tutkimuksen tuloksia, niin se suunta on aivan sama. Eli siis edelleen sukupuoli ja kohdistuen naisiin. Ja toisaalta nyt siis uskoisin, että kohdistuen myös niihin sukupuolivähemmistöihin, mutta niistä meillä on niin vähän tietoa, niin on niin kuin edelleen siis semmoinen iso haaste tekniikan alalla. Ja nythän siis se, mitä mulla on tietoa niin kuin näistä niin kuin eri aloista, niin kyllä niin kuin tekniikan työpaikoilla on paljon syrjintää, ja se kohdistuu nimenomaan
paljon naisiin, eli enemmän kuin ehkä muilla aloilla. No, sitten niin kuin vähemmistöön kuuluminen lisää todennäköisyyttä kokea syrjintää tai epäasiallista kohtelua. Ja tämä taas on useammassa tutkimuksessa tullut esille. Tässä on nyt tuosta meidän yhdenvertaisuuskyselyt vuodet 2020 tuloksia. Eli kun kysyttiin, tai niin kuin sai vastata, että olen kokenut nykyisessä työyhteisössä syrjintää tai epäasiallista kohtelua viimeisen vuoden aikana, niin naisista 21% vastasi kokeneensa näin ja miehistä 10%. Ja sitten taas kun kysyttiin niitä perusteluita, niin miehet iän perusteella, varsinkin just puhutaan 50 plus miehistä, ja sitten naiset sukupuolen perusteella. Ja sitten sieltä tulee se ikä myös, mutta tosiaan niin se on se kokemus. Ja sitten me kysyttiin siinä kyselyssä myös näitä erilaisia vähemmistöihin kuulumisia, niin silloin nyt esimerkiksi jos kuului rodullistettuun vähemmistöön, niin 26% vastasi kokeneensa syrjintää tai epäasiallista kohtelua, seksuaalivähemmistöihin kuuluvista 14%. Ja nyt sitten, jos me katsotaan opiskelijoita, eli me kysyttiin opiskelijatutkimuksessa 21 sitä, että onko kokenut häirintää tai epäasiallista kohtelua oman alan töissä. Ja tässä näkyy nyt sitten joitakin näitä vähemmistöjä. Mutta jos aloitetaan tuolta alhaalta, niin siis se, että jos on mies ja ei kuulu mihinkään vähemmistöryhmään, niin silloin 4% vastasi, että on kokenut häirintää tai epäasiallista kohtelua oman alan töissä, naisista 18%. Sitten taas, jos katsotaan tosiaan näitä erilaisiin vähemmistöihin kuulumista, niin tästä nyt nousee esille just nuo rodullisetut vähemmistöt, eli 25% tähän ryhmään kuuluvista oli ilmoittanut kokeneensa häirintää tai epäasiallista kohtelua, ja seksuaali- tai sukupuolivähemmistöön kuuluvista niin 23%. Kielivähemmistöistä 17% ja uskonnollisiin vähemmistöihin 12%. Se, mikä oli niin kuin ehkä yllättävää toisaalta ja toisaalta ei, mutta silleen surullista, oli siis se, että kun me siinä samassa kyselyssä kysyttiin myös sitä, että onko kokenut myös niin kuin opiskeluissa tai opiskelijatoiminnassa häirintää tai epäasiallista kohtelua, niin tämä kuvio on niin kuin osittain samanlainen, eli jälleen kerran niin tämä miesten ja naisten ero on hyvin samansuuntainen, eli se noin, jos oli äsken niin kuin töissä miehistä 4%, niin nyt sitten 5%, ja naisista, kun oli 18% töissä, niin nyt sitten 19% vastaa kokeneensa, siis jos ei kuulu mihinkään vähemmistöön. Ja sitten taas tosiaan niin kuin tässä niin kuin opiskeluyhteisössä, niin just nämä seksuaali- tai sukupuolivähemmistöt, niin taas nyt sitten erottuu erityisesti. Eli 28% näihin vähemmistöihin kuuluvista niin ilmoitti, että on kokeillut tosiaan siellä niin kuin opiskeluissa tai opiskelijatoiminnassa tätä häirintää tai epäasiallista kohtelua. Ja tähän nyt sitten on poiminut tuosta 22 opiskelijatutkimuksesta sitten yhden vastaajan kommentin, eli siinä yksi opiskelijamies kommentoi, että alallani on hyvin normatiivinen suorittamis- ja äijäkulttuuri, missä kaikenlaiselle epäonnistumiselle, kuten mielenterveysongelmille ja erilaisuudelle joko naureskellaan, esimerkiksi pukeudutaan miehenä läpällä naiseksi bileissä, tai niistä aiheista vaietaan. Ja samalla luodaan voimakasta häpeän kulttuuria ja vääränlaisuuden kokemusta äijänormista poikkeaville ihmisille. Ja tässä nyt sitten vielä tiivistelmää. Mä oon selvästi puhunut liian nopeasti, koska ollaan nyt vasta 10 vaille, mutta okei. Eli tosiaan niin kuin muutaman asian, jos tästä muistaa kaikesta, niin siis tosiaan tekniikan opiskelijoista ja työvoimasta valtaosa on edelleen suomalaisia miehiä, mutta siis naisten ja kansainvälisten opiskelijoiden ja osaajien osuudet on kasvaneet tässä viime vuosina. Sitten semmoinen, mikä oli mun mielestä oikeasti ihan niin kuin kiinnostava havainto tälleen tutkijan mielestä, niin kuin on myös se, että vähemmistöistä on oikeastaan aika vähän tietoa. Ja mä tein niin kuin muuta tarkoitusta varten, niin siis yritin selvittää ikäsyrjintää, että miten paljon sitä on tutkittu. Jotenkin kuvittelisin, että ikäsyrjintää on tutkittu tosi paljon, mutta eipä sitä nyt itse asiassa sit olekaan niin valtavasti tutkittu. Varsinkaan siis, siis varttuneempiin on kyllä, ja nythän tuli uusi väitöskirja just tuossa vähän aikaa sitten aiheesta, mutta tosiaan varsinkin siis se, että siis ainakin tekniikan alalla nuoret naiset kokee paljon syrjintää, ja sitä ei kyllä ole tutkittu niin kuin sellaisena. Sitten toisaalta niin tämä kuulumisen tunne, niin siis tekniikan alalla se kuulumisen tunne on vahva, ja niin kuin just löytyy se niin kuin ylpeys siitä, että
että olen tekniikan osaaja ja olen täällä tekniikan alalla. Ja tosiaan enemmistö kokee, että työpaikoilla ja opiskeluissa voi olla oma itsensä, ja sehän oli siis tosi positiivinen niin kuin havainto. Toisaalta sit meillä on niitä eroja siinä kokemuksessa, ja varsinkin tosiaan tämä niin kuin erilaisiin vähemmistöihin kuuluminen heikentää sitä kuulumisen tunnetta, altistaa syrjinnälle ja häirinnälle, ja toisaalta niin kuin vähemmistöihin kuuluminen ja se, että on nainen. Ja tosiaan niin kuin kaiken kaikkiaan, niin kyllähän meillä sitten on vielä tässä tekemistä tässä yhdenvertaisuudessa tekniikan alalla. Tästä saataisiin kehitettyä ja parannettua. Mutta tässä. Kiitoksia. Ja mielelläni vastaan kysymyksiin, jos siellä on sellaisia.